Ei niin, että hevonen hipsuttaa samaa vauhtia, jos te haluatte lisätä sitä terppuravaa vähän reippaammin pätkän. Seuraat terppukevennyksellä hevosen liikettä. Saripyö lemmiä vähän eteenpäin ravissa. Älä Tarja työnnä itse. Lähetät vähän Tarja sitä eteen, että tuntuu, että no nyt se kävelee itse ja sitten pystyy nousta kevyen istuntaan ja antaa sen kävellä. Ei sen tarvi mitään kiitokäyntiä siellä mennä, kunhan kävelee. Eli tärkeää löytää. Ja toki siellä Tarja Minna kun jarruttaa tai haluaa hiljentää, niin totta kai istukaa satulaa ja sitten rauhoitatte